Niin no, kyllä. Niin. On. Sitten sitä Voi ei. Mitä? Tuosta ohjasta. mun mielestä on kyllä hyvä. Halutaan. On. Ei. Tää on kyllä niin jännää. Tiputtiko se? Ei. Sulla kovasti. No niin, no. Ei mä en. Nyt on vielä sit sisällä. Ei. Piste. Siinä vähän nostetaan. Tekikö se volti? Ja siinä ei ole olemassa mitään, Eli onko se 2 virhettä? Joo. Eiku 4. mitään rataa, jokaisen esteellä on. Piste. Ja on minuutti. Se minuutti aikaa. Tippuko? Joo, yhden esteen saa hyvän ruokaa.